silloin kun puhutaan ohjausjärjestelmistä ja mikroohjaimista, niin käyttökohteet on tällaisia, voisiko sanoa, että tuotteita, mihin se ohjausjärjestelmä menee sen tuotteen osaksi. Englanninkielinen termi onkin embedded system, ja suomeksi käytetään joskus sulautettu järjestelmä. Tarkoittaa sitä, että se ohjausjärjestelmä on tuolla tuotteessa jokin piilossa siellä tavallaan sen. Tuote on jotain muuta kuin se ohjausjärjestelmä tai tietokone. Ja nämä menee hyvin erityyppisiin tuotteisiin. No, tietysti tänä päivänä joka paikkaan pannaan joku lelurobotti, mutta niin yksinkertaisista tuotteista kuin jostain polkupyörän takavalosta alkaen, niin siellä on joku näköinen elektroniikka, mikroohjain siellä sisällä ja kommunikaatiota. Tässäkin sanotaan, että joku connectivity, Bluetooth, low energy, eli varmaan kännykkäsovelluksesta pääsee asettamaan, että milloin takavalo palaa. Ei tarvitse käyttökytkintä ihan tuohon takavaloon laittaa, niin se kestää silloin esimerkiksi paremmin kosteutta, kun siinä ei ole mitään ulkoisia nappeja eikä mitään. Tai sitten voin tehdä niin, että kun tuodaan puhelin tulee tähän lähelle, niin silloin palaa aina tuo valo. Tai sovellus voi olla vaikka auton latausasema, että jos aikaisemmin sähköt sai vaikka, tuossa taitaa olla toisenkin valmistajan sivulla, että jos täällä on tämä mikroohjaan valmistaja kanssa, tämä ST Microelectronics, niin näiden sivulla kanssa tämmöistä latausasematuotteista kuva, tai niin tässä on auton latauspistoke, niin näihin liittyy jonkin verran älyä. Eli pistoke ei irtoa tuolta sen kesken sen latauksen, eikä myöskään sieltä seinän päästä, tai saa vedettyä irti, kun lataus on kesken. Samoin tämä pistoke on täysin jännitteetön niin kauan, kunnes auto ja sen latausasema on sopineet siitä, että millä virralla ladataan ja näin. Tästä johdon ja latauksen turvallisuuteen liittyen, niin siellä toisessakin päässä on älyä ja täällä auton päässä on älyä. Ja ne sitten molemmista päistä riippuu se, että millä virralla tuo auto sitten lataa siinä. Eli sitten kun tehdään tuommoinen latausasema, niin sinne tulee jonkunnäköinen mikroohjaan hallitsemaista tapahtumaa ja sitten se mikroohjaan myös kommunikoi käyttäjän kanssa ja lataa sieltä tietoja pilveen, että paljonko sitä latausenergiaa on käytetty. Sille auktorisoidaan se lataus, että kuka saa tuosta latausasemasta ladata ja niin edelleen. Eli kaikki semmoiset tuotteet, mitkä aikaisemmin oli vaikka kylmästi pistorasia parkkipaikan seinässä ja siitä sai lämmittää autoa, niin kyllä se nykyään rupeaa olemaan semmoinen, että siinä on kohtalaisen paljon älyä siinä ikään kuin vastaavassa tuotteessa. Ja sitten mikroohjaimet myös tuo mahdolliseksi niin kuin mitä erilaisimpia uusia tuotteita. Tuossa on esimerkiksi tuommoinen asfalttiin upotettava palikka, joka on parkkipaikan tavallaan parkkianturi. Tämä lähettää tästä tiedon radioyhteydellä ja sitten voidaan jostain sovellista lukea, että se menee jonnekin radioyhteydellä johonkin tietokantaan ja sieltä tietokannasta voidaan tuottaa web-sivuja ja web-sivulta voidaan sitten lukea, että missä on vapaa parkkiruutu. Ja nykypäivänä on aika tyypillisesti se, että näistä tehdään hyvin vähän energiakuluttavia. Eli toi radioyhteys, mitä käytetään, on optimoitu tämmöiseen käyttöön, missä siirretään hyvin vähän tietoa. Ja koko laitteisto on optimoitu niin, että se on, voisiko sanoa, että 99,999% ajasta lepotilassa prosessori ei kuluta virtaa ollenkaan, se nukkuu. Ja toi radioyhteys ei ole päällä. Ja sitten se vaan aina herää vaikka kerran 10 sekunnissa. Ja tsekkaa, että onko auto päällä ja lähettää ne tiedot sinne tietokantaan. Siihen menee muutama millisekunti ja se menee taas lepotilaan, eikä kuluta sähköä ollenkaan. Tällaisille saadaan jopa 10 vuoden pariston käyttöikä. Tämmöisiä on ehkä tämän päivän tyypilliset mikroohjaan sovellukset. Niitä tulee mitä erilaisimpiin tuotteisiin. Tyypillisiä on jotkut vaikka kodin tuotteet, kodin koneet, missä aikaisemmin jossain uunia hallittiin vain napeista, niin nyt siinä on joku kummallinen sovellus. Ja jotkut pitää niistä, jotkut ei. Kätevä on tietysti se, että näitä on helppo pitää puhtaana, koska tuossa on vaikka kosketuspinta vaan, mihin kosketaan.
Mutta toiset taas tykkää siitä, että jo metrin päästä näkee, että missä asennossa jotkut nupit ovat. Ja toiset tykkää siitä, että etenäkin näkee älyyhteyden kautta, että onko joku uuninlämmitys edelleen päällä. Tyypillistä mikroohjaan sovelluksille on se, että ne tosiaan rakennetaan osaksi tällaista jotain tuotetta, tuossa vaikka leivänpahdin, tuotetta, jota tehdään kymmeniä tuhansia tai satoja tuhansia kappaleita vuodessa. Eli jos leivänpahdin maksaa semmoisen 15 euroa, niin ei se ohjausjärjestelmä siellä voi maksaa kuin euron tai kaksi, ja silloin se mikroohjaimen osuus ehkä siitä on joku 50 senttiä. Ja puhutaan tämmöisistä hintaluokista. Mutta kun tehdään tuotekehitystä sit sen ohjelmoimiseksi, sen piirikortin tekemiseksi ja niin edelleen, ja testataan niitä ja optimoidaan, niin saatetaan käyttää vaikka kuukauden kahden työpanos. Ja jos myydään 15 euron tuotetta, niin niitä tuotteita saa sitten myydä sen jotenkin kymmeniä tuhansia kappaleita, jotta saa sen suunnittelun työpanoksen hinnan takaisin. Eli meidän mikroohjaajan sovellukset on aina tämmöisiä, voisiko sanoa, sarjavalmisteisia tuotteita. Kun sitten toisessa päässä on se, että ollaan jossain teollisuudessa ja sinne mennään ihan erilaisilla ohjausjärjestelmillä, jossa se ohjausjärjestelmän komponentit maksaa niin kuin satoja euroja tai tuhansia euroja, mutta myös se teollisuusprosessi, investointi on siellä taustalla, mihin tota ollaan asentamassa, niin se on sitten maksanut jonkun miljoona euroa tai 50 miljoonaa euroa tai 100 miljoonaa euroa, ja siitä sitten joku automaation osuus voi olla 10%. Niin silloin sinne laitetaan järjestelmiä, jotka ovat, niin kuin voisiko sanoa, että juuri siihen tarkoitukseen tehtyjä, siihen tarkoitukseen testattuja, ne kestää sitä ympäristöä, ne on helppo ylläpitää. Jos se laitteisto menee 20 vuoden päästä rikki, niin edelleen tiedetään, mistä saa varaa osana sinne vastaavan ohjausjärjestelmäkomponentin. No ei tämmöisenkään komponentin tavallaan se elinkaari 20 vuotta ole, mutta on paljon teollisuudessa järjestelmiä käytössä, missä nämä ohjausjärjestelmän komponentitkin saattaa olla 10-20 vuotta vanhoja. 10 vuotta on normaali, mutta on semmoisia, joissa se ohjaus on pyörinyt siellä 30 vuotta. Ja sitten se mennään uusimaan jollain nykyaikaisemman. Kun taas sitten nämä tämmöiset yksittäisen tuotteen ohjausjärjestelmän, nehän nyt elää niin kauan kuin se tuote elää. Tuommoinen latauspiste saattaa olla 10 vuotta siellä rakennuksen seinässä, mutta joku polkupyörän valo, niin varmaan elinkaari jotain 3 vuotta. Sitten se pannaan jostain syystä roskiin, ostetaan uusi halpa valo sinne taas tilalle.